suorastaan ylitsevuotavista suosion osoituksista. On ihanaa olla täällä tänään teidän kanssanne. Rakkaat perussuomalaiset, puolueveljet ja sisaret, arvoisat kansanedustajat, kiitos mahdollisuudesta puhua teille tänään. Kiitos mahdollisuudesta pyrkiä tähän arvokkaaseen tehtävään. Teidän rohkaiseminanne. Kun tämä puolue astelee ulos Jyväskylän paviljongista noin 3 viikon päästä, ei kovinkaan pitkän ajan päästä, niin sieltä ei astele ulos se sama puolue, joka sinne paviljonkiin käveli. Ei koskaan. Riippumatta siitä, kenet mihinkin tehtävään tullaan valitsemaan. Ja kun me tuolta tulemme ulos, meillä on vain yksi tehtävä, ja vain ja ainoastaan yksi tehtävä. Ja se tehtävä on tulla ulos yhtenäisenä joukkona, sellaisena joukkona, joka tukee niitä henkilöitä, jotka kuhunkin tehtävään on valittu. Ja olen sanonut tämän jokaisessa vaalitilaisuudessa ja sanon sen jälleen tänään täällä. Minä tuen valittua johtoa riippumatta siitä, kenet valitaan. Ja toivon, että mahdollisimman moni teistä sanoo tuon saman asian, sillä jos me raavimme juoppaa toistemme väliin, jos me raavimme juoppaa oman aatteemme keskelle, siitä ei hyödy kukaan meistä. Siitä ei hyödy Suomen kansa. Ja äkkiseltään voi keksiä ainoa henkilö, joka siitä hyötyy, on se jälleen yksi demari, joka kävelee nauraen pankkiin hieman paksumman rahapussin kanssa kuin aikaisemmin. Muut siitä eivät hyödy. Rakkaat ystävät, kun aloitin tämän puoluesihteeriohjelmani rakentamisen, tuon ohjelman, joka löytyy myös tuolta aulasta ja toivon mukaan moni teistä kuljettaa sen mukanaan kukin omaan kaupunkinsa, niin oli hyvin helppo ottaa sinne asioita suoraan teiltä, perussuomalaisilta nuorilta. Olen nimittäin saanut toimia yli 4 vuotta tässä kunniakkaassa järjestössä monessa eri tehtävässä ja nähnyt sitä, millä tavalla te toimitte. Ja monella tavalla te toimitte siten, kuin tämän puolueenkin pitäisi toimia. Nostan esiin 2 esimerkkiä. Ensimmäinen esimerkki on teidän tapanne toimia demokraattisesti. Vielä tänäänkin, heti näiden esittelyiden jälkeen, katsoin listalta, teillä on käsittelyssä 8 suoraa jäsenaloitetta. 8 suoraa jäsenaloitetta, ja juuri te ihmiset otatte suoraan kantaa siihen, mikä on järjestön linja, mitä järjestö tekee, ja suorilla toimenpidealoitteilla jopa siihen, mitä konkreettisesti tulee tapahtumaan. Ja kuten tiedätte, puolueessa näin ei vielä ole. Mutta mikä tärkeämpää, keskeisempää on se, miten te perussuomalaiset nuoret kohtatte toisenne ja miten te kohtelette toinen toisianne. Näiden vuosieni aikana, jonka järjestössänne toimin, en yhtä ainoatakaan kertaa nähnyt tilannetta, jossa jäsen puukottaa toista selkään. En yhtä ainoatakaan kertaa nähnyt tilannetta, jossa jäsentä lynkataan julkisesti, enkä yhtä ainoatakaan kertaa nähnyt tilannetta, jossa jäseniä erotetaan perustuen siihen, mitä media vaatii. Puolueessa näin on, mutta ei ole enää kauan. Hyvät ystävät, pari sanaa suomalaisesta demokratiasta. Suomalainen demokratia on yli 100 vuotta vanha keksintö. Se periytyy ajalta, jolloin isännät ja emännät yhdessä sylikkäin tai ehkä siveellisemmin kädestä toisiaan kiinni pitäen, jos kehtasivat sitäkään Herran pelossa tehdä, köröttelivät kotipitäjästään kukin omaan kaupunkiinsa, kukin omalle kirkolleen äänestämään itselleen johtajat seuraavaksi 4 vuodeksi. Sitten köröteltiin takaisin ja ehkä kenties juotiin vaalikahvit. Kahvi oli kallista siihen aikaan. Noista vuosista Suomessa on muuttunut paljon. Itse asiassa koko yhteiskunta on muuttunut monta kertaa. Mutta yksi asia, mikä ei ole muuttunut mihinkään, on tämä suomalainen demokratia. Edelleenkin kukin meistä köröttelee omaa mopoautollaan, kukin omaan kaupunkiinsa, no ei mopoautoillaan, monella oli traktorillaan, kukin omaan kaupunkiinsa antamaan sen äänen sille omalle edustajalleen, joka sitten edustaa itseään seuraavat 4 vuotta.
Malli ei ole muuttunut mihinkään. Ja puolueiden demokratia toimii edelleen aivan samalla tavalla. Tämän me muutamme. Miksi me teemme tämän muutoksen? Meidän täytyy muistaa puolueemme historia. Puolueemme on perustettu sille ajatukselle, että me olemme muutosliike, joka muuttaa politiikan ja tavan tehdä politiikkaa. Tämä on ollut se meidän syntymämme ajatus. Ja me teemme tämän muutoksen emme siksi, että me haluamme tehdä niin, ja mehän haluamme, emmekä siksi, että me kykenemme tekemään niin, vaan kyllähän me kykenemmekin, vaan me teemme sen siksi, että historiamme edellyttää meiltä sitä. Rakkaat perussuomalaiset nuoret, toivotan teille oikein antoisaa kokousta ja sitäkin viihtyisämpää iltaohjelmaa. Kiitos.